Kiitoksia, huomenta kaikille. Mä oon tosissaan Humalamäen Olli, erityisen tason koordinaattori tuolta Etelä-Savosta. Tuun pikkasen kertomaan teille tuosta verkostorakenteesta tai yhteistyörakenteesta, jota me ollaan suunniteltu ja rakennettu tuonne Etelä-Savoon. Kyse ei ole niin paljon nyt monitoimijaisesta arvioinnista, enemmän on kyse verkostotyöstä. Minkä takia tämä meidän perheneuvoverkosto ylipäätään, miksi me ollaan lähdetty sitä suunnittelemaan? Meille tulee koko ajan ja on tullut perheiltä paljon palautetta, että meidän eteläsavolainenkin palvelu- ja tukijärjestelmä on hyvin sekava. Perheet ei aina tiedä, kuka auttaa missäkin tilanteessa. Perheet ei tiedä, minne ottaa yhteyttä, jos tulee tarve palveluille tai avulle tai tuelle. Ja pahimmillaan perheitä pompotellaan meidän palvelujärjestelmässä. Ja se, mikä on tullut hyvin, hyvin selkeäksi, että toimijat tekevät hyvää työtä. Kyse ei ole siitä, ettäkö tehtäisiin jotenkin huonoa työtä, vaan toimijat tekevät äärettömän hyvää työtä, mutta omista lähtökohdistaan ja hyvin sektoroituneesti. Me ollaan tehty Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulun kanssa iso kysely vanhemmille ja toimijoille, johon tuli päälle 500 vastausta, johon nämä meidän havainnot sit perustuu. Se, mitä me halutaan lähteä tekemään sitten Etelä-Savossa, että apu ja tuki on varhaisemmassa vaiheessa, päästään pois siitä lähetteistä ja lähettämisen kulttuurista kohti yhteistä työtä. Lähetteet on yksi asia, josta perheeltä tulee kaikkein eniten palautetta. Et ne ei ole niin kuin millään tavalla perhelähtöisiä tai lapsilähtöisiä tapoja toimia. Pyritään uudenlaiseen hallinnonalat ja yksiköt ylittävään työpareuteen ja päästään pois päällekkäisestä työstä. Meillä on aiemmin jo kehitetty Etelä-Savon alueella kaksi toimintamallia, eli perheneuvo Mikkelissä tai Essoten alueella ja Savonlinnassa Luukku-palvelu. Luukku on pääasiassa palveluohjausta, eli perheille, jotka ei tiedä, mistä he saavat apua. He voivat soittaa Luukkuun, jossa on kaksi palveluohjaajaa, jotka ottaa heidät vastaan ja ohjaa heidät oikeaan palveluun. Perheneuvo on vähän erilainen. Kuten huomaatte, niin noi aukioloajat on edelleen aika pieniä. Me pyritään siihen, että se aukioloaika olisi huomattavasti suurempi, mutta perheneuvo ei ole pelkästään palveluohjausta, vaan perheneuvon työntekijät lähtee esimerkiksi kotikäynneille, aloittaa sen perheen kanssa työskentelyn. Mutta perheneuvossa on ihan sama asia. Ei tarvitse tietää, kuka tai mikä byro on se, joka auttaa. Nämä kaksi toimii pohjana meidän kehittämiselle. Sen takia kerron tätä vähän historiaa. Mutta perheneuvoverkosto, mitä me ollaan lähdetty kasaamaan ja kehittämään, on verkostorakenne, joka koostuu eri toimijoista. Nyt ei puhuta pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaista, ne kyllä mukana on, mutta myös varhaiskasvatuksesta, koulusta, nuorisotoimesta, kulttuuripalveluista, järjestöistä ja seurakunnista osana tätä kokonaisuutta. No mitä se perheneuvoverkosto käytännössä sitten tarkoittaa? Se on oikeastaan kaksi asiaa, kaksivaiheinen juttu. Ensisijaisesti perheneuvo on yhteydenottokanava tilanteissa, joissa perhe ei tiedä, mistä se apu tai tuki tulee. Edelleenkin sama, mikä meillä on jo pohja olemassa, mutta meidän ajatuksena on laajentaa ja tuoda siihen lisää toimijoita mukaan. Ja toisekseen se on verkosto, jossa perhe on aina oikean tuen tai palvelun piirissä. Se koostuu tästä perheneuvon ydintiimistä, siitä porukasta, jotka ottaa niitä yhteydenottoja vastaan, vastaa niihin, lähtee kontaktoimaan perhettä ja lähtee työskentelemään perheen kanssa, sekä laajemmasta perheneuvoverkostosta, mistä kohta on tarkempi kuva. Verkoston työntekijät koulutetaan verkostomaiseen työskentelyyn, ja jokaisesta yksiköstä ja hallinnonalasta löytyy vähintään yksi perheneuvoverkostotyöntekijä, jota me kutsutaan ydinhenkilöksi. Tämä malli on otettu Etelä-Savon lähisuhdeväkivaltatyön avainhenkilömallista, mutta se on muunnettu nyt isompaan kontekstiin. Ja tässä yhtenä ytimenä on toiminut Pirkanmaan LAPE-työryhmä, joka otti Etelä-Savon avainhenkilömallin, lähti työstämään sitä uudesta näkökulmasta eteenpäin, ja me innostuttiin taas sitten Etelä-Savossa, että perhana toi on hyvä idea.
Näiden ydinhenkilöiden kokonaisuudesta syntyy laaja tietovaranto perheiden tuesta ja avusta, joka on kaikkien käytettävissä. Eli kun siinä on mukana seurakuntien työntekijät, kulttuuripalveluiden työntekijät, sote, sivi, niin ne ydinhenkilöt tuo siihen verkostoon sen oman taustaorganisaationsa osaamisen kaikkien sen verkoston jäsenten käyttöön. Meidän maakunnassa perhekeskustoimintamalli näyttää kartalla tuolta. Eli perhekeskukset on sote-palveluiden osaamisen keskittymiä, jotka keskittyy pääasiassa isommille paikkakunnille, eli Pieksämäkeen, Savonlinnaan ja Mikkeliin. Mutta kohtaamispaikkoja voi olla useita ympäriämpäri maakuntaa. Pienillä paikkakunnilla, isommilla paikkakunnilla useampi. Ja ajatus meillä on, että se perheneuvo ja perheneuvoverkosto on jalkautuneena näihin kohtaamispaikkoihin. Aina se ei joka paikassa tarvitse olla täsmälleen samat toimijat, mutta joku verkostosta on aina jossain kohtaamispaikassa, jotta perhe kun saapuu jonkun avun tuen palvelun piiriin, he ovat aina sen verkoston käsissä. Tämä on oikeastaan se pisimmälle kehitetty ja paras kuva meidän perheneuvoverkostosta. Eli jos lähdetään nyt ulkokaarelta tuonne sisäänpäin, niin tuohon on kirjattu noita eri toimijoita meidän verkostosta, varhaiskasvatuksesta, lasten nuorten psykiatrian kautta, lastensuojelun seurakuntaan, kouluun ja niin edelleen. Perheneuvoverkostoon päädytään sitten, kun mennään yksi hyppäys tuonne sisäänpäin. Sieltä löytyy nuo Y:t, jotka tarkoittaa ydinhenkilöitä. Jokaisella näillä toimijoilla on vähintään yksi ydinhenkilö, joka vastaa oman organisaation tietojen, ryhmien ja toimintojen viemisestä tietopohjaisesti tuolle verkostolle. Hän vastaa siitä, että muut tietää, mitä tässä verkostossa tapahtuu. Sitten kun tiputetaan yhden alaspäin tuonne kohtaamispaikkaan, niin siitä löytyy se perheneuvo. Eli kuten näette, niin perhetyöstä, varhaiskasvatuksesta, neuvolasta, oppilashuollosta ja järjestöistä on työntekijät, joilta on resurssia varattu siihen, että he toimivat perheneuvona. Mutta nyt tässä täytyy taas sitten painottaa sitä, että me ei olla tekemässä mitään keskitettyä lennonjohtotornia, ulkoistettua palveluohjausjärjestelmää, jonne kaikki ammattilaiset saa ohjata kaikki asiakkaat pois silmistä ja pois mielestä, vaan nämä työntekijät, jotka toimii perheneuvossa, tekee omaa työtään. Heille on rajattu tietty määrä työajasta tähän perheneuvotyöskentelyyn, mutta he eivät irrottaudu sieltä omasta yksiköstään. Ja kaiken keskellä on se perhe. Perheelle tämä näyttäytyy periaatteessa sillä tavalla, että heille on se yksi kohtaamispaikka, yksi puhelinnumero, yksi sähköinen yhteydenottokanava, joka ohjautuu aina tänne perheneuvoon. Mutta heiltä ei viedä myöskään mahdollisuutta pois mennä sinne neuvolaan suoraan. Mutta käytännössä, jos ajatellaan noita yhdyshenkilöitä, niin jos tuolla on vaikka perheasian neuvottelukeskuksen yhdyshenkilö, joka miettii, että nyt tarvitaan vertaisryhmää järjestöpuolelta, tai nyt tarvitaan, tässä on neuvolan kanssa jotain juttua, että tarvitaan neuvolasta lisää tietoa, niin hänellä on heti mielessä, kuka on se kontaktipiste siellä neuvolassa tai tietyssä järjestössä. Hänen ei tarvitse lähteä pläräämään puhelinluetteloa auki, että kenelle mä soitan, vaan että se verkosto on kasattu ja kaikilla on tiedossa, ketkä on verkoston jäseniä ja kuka vastaa sen tiedon tuotannosta mistäkin organisaatiosta. No mitä lisäarvoa tämä tuo? Tämä tuo uutta toimintakulttuuria ja tämä vaatii aika paljon uudenlaisia silmiä meidän palvelujärjestelmän katsomiseen ylipäätään. Eli verkostomaista työtapaa. Enää ei toimita vain ja ainoastaan siinä omassa lokerossa. Tämä tuo varsinkin perheille selkeyttä palvelurakenteeseen. Perheen tehtävänä ei ole kasata itselleen niitä verkostoja ja arpoa, että mistä minä sen avun saan omalle perheelleni, vaan yksi soitto riittää, apu tulee sillä yhdellä kontaktilla, ja perheen ei tosissaan tarvitse itse rakentaa verkostoa, ja se apu on lähellä, kun se ensimmäinen apupiste löytyy sieltä kohtaamispaikasta. Yhdessä tekeminen, ratkotaan haasteita yhdessä,
yhdessä. Ammattilainen tietää aina, mistä hän saa apua. Hänen ei tarvitse tosissaan lähteä sitä puhelinluettelua pläräämään, vaan hän tietää, kuka on esimerkiksi varhaiskasvatuksen kontaktihenkilö, ydinhenkilö. Ja hän ottaa yhteyttä sinne, ja sen varhaiskasvatuksen ydinhenkilön tehtävä on siitä rakentaa heiltä se verkosto siihen perheen avuksi. Toimijat oppii toistensa työstä, kun me ei tätä palveluohjausta ulkoisteta jollekin muulle, vaan sitä tehdään yhdessä koko verkoston sisällä. Ja koko verkoston tuki on saatavilla koko ajan. Koordinoitu työ ja vastuu, eli osaamista jaetaan ja kehitetään. Päällekkäistä työtä vähenee, kun me päästään enemmän monitoimijaisesti tekemään sitä arviointiakin, mutta myös sen perheen tukemista. Päästään pois turhasta siirtelystä. Me saadaan ne ohjaukset oikeaan paikkaan kerralla oikein, kun meillä on siellä aina se kontaktipiste ja sen ihmisen ympärille pystytään keräämään oikeat osaajat. Ja kopinotto mahdollisimman varhain. Me ei tarvitse erityispalveluitakaan ottaa maailmantappiin asti, koska erityispalvelut on ihan samalla tavalla tässä verkostossa mukana. He ei ole siinä ytimessä, mutta heidän kontaktipisteensä on hyvin lähellä. No, seuraavat stepit, mitä me lähdetään tässä tekemään, on tosissaan sote-johdon, kuntien, järjestöjen keskustelu tästä rakenteesta ja resursseista. Tätä me tehdään tällä hetkellä, eli me pyritään siihen, että maakunnallisesti tähän malliin sitoudutaan. Siihen annetaan esimiesten tasolta ja johdolta myös resurssit tehdä tätä työtä sekä pyritään kehittämään tätä mallia yhteensovittavan johtamisen näkökulmasta. Me valitaan nämä ydinhenkilöt, me koulutetaan ydinhenkilöt verkostotyöhön, me pistetään ydinhenkilöt työstämään tätä mallia eteenpäin. Meillä on nyt kehikko ja raami, mitä me halutaan, mutta me ei luoda Lapessa heidän työn sisältöä, vaan he luovat itse ne polut sieltä asiakkaasta sinne viimeiseen erityisen tuen pisteeseen. Ja kuinka yksiköt kiinnittyvät tällä verkostomaisella rakenteella siihen omaan työhön. Ja lähdetään tekemään konkreettista matalan kynnyksen kokeilua. Ihan viimeiseksi mä haluan vielä näyttää tuon meidän varhaisen tuen ja matalan kynnyksen kehittäjän koordinaattorin Saara Hanhelan ansiokkaan kuvan perheneuvoverkostosta. Periaate meillä on perheneuvoverkostossa se, että perhe on aina oikeassa paikassa. Lasten ja perheiden tuki on yhden yhteydenoton takana. Jokaisen sektorin koulutettu ydinhenkilö yhdistyy verkostoon, joka ottaa kokonaisvaltaisen kopin perheestä. Se on järjestelmällistä yhteistyötä yhdessä perheiden parhaaksi. Ja tässä näkyy, mitä hyötyä se antaa perheelle, työntekijälle ja päättäjälle. Ja pyritään tuommoiseen kolmekertaiseen win-win-tilanteeseen, jossa ei voi ämpylöjä vastaan. Kiitos.